Asher is dressed for its best. It's really magical for this celebration. Kuten näette, myös luonto on pukeutunut tänään juhlapukuunsa tämän suuren päivän kunniaksi. Tänään täällä avajaisissa on luvassa laulua ja tanssia, kaupunginjohtajan tervehdys sekä avajaisnauhan leikkaaminen. Avajaiset huipetuvat upeaan ilotulitukseen ja sen jälkeen, arvoisa yleisö, Muumi Lumilinnan portit avataan kaikille teille.